Jos syntyy 1. helmikuuta 1989, on numeroltaan 3. 1.2.1989. 1 plus 2 plus 1 plus 9 plus 8 plus 9 on 30. 3 ja 0. 3 plus 0 on 3. Olen syntynyt 1. helmikuuta 1989. Olen numero 3. Numerot etsivät toisiaan. 3 etsii 3. Toisen 3 löytää laskemalla. Ei ole sattumaa, minkä numeron ihminen saa. Kaikki on järjestäytynyttä. Kaikella on tarkoitus. Maailma rakentuu luvuista. Luvut eivät valehtele. Numerot ovat totta. Oikein hyvää lauantaipäivää ja tervetuloa takaisin seuraamaan suomalaista naisten kestävyysjuoksua. Matka on tehty kello 12 lähtien ja nyt ollaan jo hyvässä vauhdissa noin 3 kilometrin kohdalla. Sää on tänään puolipilvinen ja hieman tuulinen. 31 juoksijaa on tänään kisassa mukana, vaikka enemmänkin saisi olla. Naisten 20 kilometriä. Ennakkosuosikki numerolla 45 Pirjo Mutkala lähti vauhdilla matkaan repäisten eroa muihin. Ja nyt Kaisa Virransivu alkaa ottaakin naista kiinni ja imeytyy siihen Mutkalan peesiin. Saas nähdä, miten tässä käy. Onko ne tänään ne maastojuoksukisat? Tesla. Sen jälkeen irtaantui ja antoi tulla oikein kunnolla, jättäen Toivasen taakseen. Eikö sä vois välillä tehdä jotain muuta? Meistä vaikka kattoon tyttöjä tonne kylille. Lennokasta on vauhti tälläkin kertaa täytyy. Aina vaan maastojuoksuja. Hiipii sieltä ohi Siikalan. On jättänyt Mutkalankin taakseen. Ja nyt pinkoo ohi myös Maria Kyyhkyn. Vaan ei mene. Kyyhky kiristää. Kyllä, sieltä lähtee Kyyhky. Tämä nuori lupaus lähtee ohittamaan. Mene ohi Karevan. Toivanen katselee taakseen. Jokinen viime vuoden hopeamitalisti jää taakseen hänkin. Kello käy ja sieltä tulee tämä nuori Kyyhky. Kyyhky, tämä kisan todellinen yllättäjä, on siis juossut jo ohi Toivasen ja ohi Karevan ja on jo selvästi johdossa. Matkaa kuitenkin vielä 10 kilometriä jäljellä. Metsälä alkaa kuroa matkaa ompeen, mutta Maria Kyyhky, hän pinkoo kuin nuori varsa innokkaana laitumella. Äiti, numerot eivät valehtele. Sä oot Kyyhky. Aha, joo, on. Me tavattiin vuonna 2000 Säynävän nuorten maastojuoksukilpailussa. Sanoit mulle tän pullon. Okei. Tää on sun pullo. Okei.
No sä voit kyllä pitää sen. Joo. Ei ole sattumaa, minkä numeron ihminen saa. Kaikella on tarkoitus. Jos elämällä ei olisi tarkoitusta, se pitäisi keksiä. Einstein on todennut, että ensin täytyy oppia pelin säännöt ja sen jälkeen pelata paremmin kuin kukaan muu.